Joo, MCHP, kyllä sä tiedät. Dota supportina Parceli OP, yeah. Nyt tää lähtee, eli eilen taas funtsasin, miksi istun huoneessani aivan yksin. Ja sit mä nytkin tarttisin parempaa seuraa vierelleni. Viime viikon suhde jo pieleen meni, eli tilanne on todella tukala. Vois mun elämään astuu joku kaunis ja mukava, joku joka munkaan vois rokkaa, tai vaikka tonnikalla pastaa kokkaa. Mulle vois löytyä sydänkäpynen, joka vois munkaan polkee tanten pyörää. Sit voitais mennä yhdessä syömään, tai vaikka mä pahiksi naaman päin lyömään. Eli voisit olla mulle niinku Batmanille Robin, mut ne ei kyllä oo yhdessä, vaan ne oli niinku power-tiimi. Tuleva baby, tsekka tää tripla riimi. Täältä löytyi sulle helsinkiläinen herkkä poika, liikunnallinen vaikka en oo hoikka. Sano sun poikikselle moikka, tässä on mun puhelinnumero, siihen soita. Täältä löytyi sulle helsinkiläinen herkkä poika, liikunnallinen vaikka en oo hoikka. Sano sun poikikselle moikka, tässä on mun puhelinnumero, siihen soita. Chickity cho, chickity check, oh. Chickity cho, chickity wait, wow. Habidi hu, hibidi hi, habidi hey. Habidi hi, habidi hu, eli hei ho ha. Eli Käpylästä löytys sulle rakkauspaketti, helsinkiläinen rakkausnaketti. Odottaa sua täällä, mut pitää tulla vaan noutaa, wow. Käpylästä löytys sulle rakkauspaketti, helsinkiläinen liha nagetti. Yksin sua täällä himassa venaa, Dota 2 koneella pelaan. Käpylästä löytys sulle rakkauspaketti, helsinkiläinen rakkausnaketti. Odottaa sua täällä, mut pitää tulla vaan noutaa, wow. Käpylästä löytys sulle rakkauspaketti, helsinkiläinen liha nagetti. Yksin sua täällä himassa venaa, Dota 2 koneella pelaan. Kiitti Runo, kyllä kiitti. Mä vaan lainaan, mä en pelli, niin mä lainaan tätä, okei.